Okei, eli tehdään pieni esittelyklippi, eli musavideo tavallaan Hehku Tube Screamer nimisestä pedaalista, joka on kotimaista käsityötä. Ja Hehkuhan on pääsääntöisesti tehnyt putkivahvistimia, mutta tosiaan jossain välissä niin Hehku on sitten saanut päähänsä, että tehdäänpä nyt sitten jonkunnäköinen pieni sarja näitä screamereitä, ja mulla on päätynyt nyt tähän yksi pedaalilautaan, ja testataan vähän, että millaista soundia siitä lähtee. Siinä on kitarat, millä tänään soitetaan, pienet pätkät. Eli ensimmäisenä on Fender Stratocaster, meksikolainen kopio. Aika paljon soitan tuolla kaulamikillä ja sitten jonkun verran soitan tuolla Epiphonella. Ja siinä käytän aika paljon takamikkiä, mutta niistä sitten tarkemmin. Vahvistimena perus Marsu Pörisiä JTM 30 1x12 tuumaa alakaappi, 4x12 tuumaa lisää. Okei, lähdetään kokeilemaan. Elikkä ensimmäisenä otetaan Fenderi. Ja tosiaan mulla on nytten tossa Hehkussa niin aika vähän drivea auki, middle boostia ja tonea jonkun verran auki, leveli aika kovalla. Ja mä oon itse käyttänyt sitä aika paljon sillä, että tuossa on pieni drive. Ja nyt ensiksi tulee Fenderin kuiva soundi. Ja tosiaan kaulamikillä. Vedetään screameri päälle. Sama biisi. Sitten vähän Black Sabbathia. Aika niukka, aika kuiva. Lisätään vähän drivea. Saadaan vähän enemmän röpöä siihen. Löytyy sellaista soundia, sellaista settiä. No sitten perus. Ja vähän E-molli sooloilua. Se on sellainen pedaali. Vaihdetaan kitaraa. Eli toi on nyt sinkkumikillä vedettynä Hehkun soundi. Pikainen kitaran vaihto. Vähän lämpimämpää soundia, eli nyt kyseessä on Epiphone ja mennään tallamikillä. Ensin vähän kuivaa soundia.
tätä kaunista. Mitä tekee sitten toi hehkuscreameri? Käytetään samoja biisejä. Aika tanakka. Vedetään vähän drivea pois. Sama biisi. Ja E-molli sol. Vähennetään keskitaajuuksia. Tanakkaa menoa. Mulle ehkä vähän liian heavy. Ei istu tuohon pedalilautaan noiden muiden kavereiden kanssa ja sen takia lähdössä tässä nyt myyntiin. Toivottavasti tästä oli jotain iloa, apua, hyötyä. Palataan.